Morjesta. Se olisi keskiviikkopäivä, täälläkään en näekään mitään. Keskiviikkopäivä ja justi jo tos hetki sitten heräsin ja tuli aamupala syötyä ja lähdetty tonne kaverin tyvä käymähän ja semmosta. Vähän juusta värjätä ja leikata ja semmosta. Se olisi 3 yötä takana ja 1 vielä edessä ja saa nähdä kun jaksaa, kun viime oli niin rauhallinen, että väsytti vaan jopa yön. Ja ei ollut oikeastaan mitään ihmeempiä. Ihmeellistä kyllä, että pääsi niin vähällä tämän homman tekemään. Että. Mutta näihin kuviin, näihin tunnelmiin ja katsotaan sitten sitä hiusten väriä. Sitten siitä varmaan tulee jonkunnäköinen pieni video, mutta katsellaan sitä sitten tuossa lähemmin. Morjesta! Tarviko jo kampaa? Kampaa olisi niin paljon helpompaa. No, kyllä se niitä pikkuhiljaa reenaa. Kyllä meidän lapset on tosi tylsä. Niin kuin mä sanoin, että ei oikein. Se on vielä hyvä puoli, kun siinä ei ole niin tarvetta. Se voi vähän hapsuttaa joka suuntaan. Käsi tärisee. Onko rappi? Oi. Voit sä nähdä poikkikin. Mitä vittuilu pitää kuvata vai? No niin, nyt on pinnejä päässä. Onko homma tunne? No semisti. Pikkusen on näitä mustia kannattaa. Ai vittu. Tällaista väriä pitäis laittaa päälle. Royal Blue. Arvosanko näin mun vihkeisen käsin, hauska. Susa, onko suorituspaineet? On. Kertokaa jotain. Mitä mä yleensä kertoo? En tiedä. Elämästä yleensä. No. En mä tiedä, että on tässä paljon kerrottavaa, kun toinen väri on mun tukka. Yksi tuolla yrittää nukkua muka. Ei tässä mitään kummempia. Perusmenu. Pittäisen kun on suorituspaineet. Ehkä aika sulkea kamera. Menee ihan päin vittuja kohta. Rupiaa olevan pikkuhiljaa valmista. Sitten vaan odotella 30 minuuttia. Tai vartti, mitä se nyt olikaan. No niin, haluan vielä vähän. Susalylin salonki. Äijät. Mitä? Susa on kusipää, saatana. Tää? Pelaa kusipäätä taas. Onko hankala ottaa korttia kuvan? On. No varmasti on. Jaa no. Skipa. Morjesta. Se olisi torstai-päivä ja 4 yötä tullut takana ja 4 päivää olisi vapaat. Kattoo mitä tää tuo tullessaan, mutta näytämme kuolleelta, mutta ihan sama. Mutta katsellaan. Viikonloput varmaan tulee video. Sio moro. Meidän siellä ihan itse istuskelee ja pitää pöydän reunasta kiinni. Nytkö vähän horii? Heti kieli taas pihalla. Ihan innoissa, kuolla vaan valmiin. Kummis edellä hyvä näyttää kieltä. Tykkää aina näytellä. Onko se jännä ohjelma telkkarista, kun noin kovaa pää kääntyy yleensä?